Niin, säätäminen kakkonen jatkuu. Siinä on nyt se kameramoduuli irrotettuna. Sehän lähti ihan tosta vaan kun nykäs irti. Sitä en tiedä minkä laitetaan takaisin laittaa, mutta ei se nyt ole tarkoitus katet korjata, kunhan vaan puri ja katoi mitä tää on syönny. Kyllä tämän periaatteessa sais korjattua, kun tän hommaa uuden, tän kameramoduulin. Näin. Joutuuko tätä purkaa lisää tätä saatanan kuorta, se on toinen juttu. Toskin on perkeleen pian tollain ruumiin, ja mikä toi jo. Tonnehan nää menee jotenkin tyrkkäämällä vaan, en tiedä. Sitten toimiiko? Joo, näin. Kokeillaan saatasko me tää läjää enää. Saatasko me tätä läjään? Mitenkään. Se on toinen juttu, ihmiset. Lasse ei ole mikään elektroniikka-asentaja. Näinkö se vielä menee tänne? Painamalla varovasti. Noi lipsukat on tietysti jo niin murjottu, että välttämättä sinne menee. Saapi nähdä, mitä tästä tulee. Tuleeko tästä mitään? Tonne meni. Nää on vähän kärsinyt vissiin tässä reunassa. Joo. Kyllä se tästä katsotaan kohta, miten tää homma etenee. Täytyy tää tauko välillä. No niin, kyllä se sinne napsahti, kun paineli vaan takaisin. Tossa on vielä vähän. Tosta se vähän irvistää. Ei se haittaa. Noin, nyt se meni sinne. Nyt se on paikallaan. Uskaltaisiko tästä ottaa savut? Kokeilemme, mitenkä tämä toimii. Katsotaan, räjähtääkö akku silmin, lähteekö käynti jonkun virtaa. No niin, sehän toimii ilmeisesti. Nyt ei ole kameraa, ihmiset. Ei ole kameraa. Toimiiko tämä muuten? Hätävara puhelimena. Hienosti toimii kaikki. Hienosti toimii. Galleria. Katso, siellähän on kuviakin vielä, alienikuvia. Mikä se siinä on? Ai ai. Puhelintiedot, löytyykö mitään täältä? On siellä vielä samat kuin muissakin puhelimissa. Joo. Se pelaa, ihmiset. Pääseekö YouTube? Pistetään tuolta. Vittu, tää on yksi paska. Wifi päälle, toimiiko wifi? Toimiihan se. Joo, kyllä tää pelaa. Tää pelaa ihan niinku muuten hyvin. Kamera on vaan paskana, niinku näette ihmiset, kun tää tippui saatana lattialle ja sitten piti kännipäis vähän murjua sitä vielä huolella, niin siinä on tulos. Tämä vaihtamalla, niin tänhän saisi kuntoon. Joo. Zoomaustoiminnossa ilmeni virhe. Ok. Tavaks tää ees. Ei tää vissi aivan mitään kameraa. Tila. Joo, kamerapuoli on niinku paskana, niinku näette. No, menes pois sieltä. Mut joo!
se toimii. Mutta kyllä. Mutta tällaista säätöä taidan pistää. Tai no ei tässä nyt turhaa, no voisi tämän periaatteessa kasata kyllä. En mä tota kameraa osaa nyt ostaa, tiedä milloin. Jos tän vielä laittais kuntoon, en tiedä kannattaako. Mutta joo, kasataan kuoret kiinni, niin siinä on kyllä hätävarapuhelin vielä, vaikka heittäis tonne jonkun peitelevyn tai teipin päälle. Tai tällaista.